Hessu vilkaisi kelloa toimiston seinällä. Lounasaika, nälkä ilmoitti itsestään samalla hetkellä. Toimistossa oli hiljaista. Oli perjantai ja koulujen päättäjäispäivä, joten monet olivat tehneet tunnit sisään voidakseen pitää vapaata tämän päivän. Hessulla ei tarvetta ollut vapaalle. Hänellä ei ollut lapsia. Veljen lapsetkin olivat jo aikuisia. Hän oli ollut kyllä naimisissa, mutta lapsia ei ollut tullut. Ei hän oikein tiennyt, oliko se menetys vaiko ei. Ehkä lapset olisivat liimanneet hänet ja vaimon, yhteen tiukemmin, hän joskus pohti. Mutta olisiko sekään ollut hyvä vaiko ei, hän ei tiennyt. Vaimo oli ilmoittanut erosta vuoden vaihteessa, ja niin 15 vuotta oli ohi. Usein sanotaan, että ero tulee miehelle yllätyksenä, mutta ei hän kyllä itse niin voi sanoa. Ero oli ollut vain prosessin päätepiste, kipeä sellainen. Hessu oli vähän yli 40-vuotias mies, jonka ura oli ollut kaupungin kaavoitusosastossa. Sinne hän oli päätynyt miltei suoraan valmistuttuaan yliopistosta. Työ ei ollut mitenkään erityisen sykähdyttävää tai mielenkiintoista, mutta varma toimeentulo oli taattu. Se, mitä eron jälkeen tapahtui, oli yllätys. Ex-vaimo ilmoitti helmikuussa saaneensa työtarjouksen Australiasta ja että hän muuttaa sinne, kaupunkiin nimeltä Wollongong, mikä sijaitsee Sydneyn lähellä. Nimi oli jo niin outo, että Hessu ei ensin tiennyt, oliko kyseessä jokin vitsi. Mutta ei se ollut. Ongelmaksi muodostui vaimon kakadu, papukaija, jota ei voinut kuljettaa mukanaan Australian sen tiukkojen bioturvallisuussäädösten vuoksi. Kulta-niminen lintu oli ollut vaimon hankinta 10 vuotta sitten, ja se oli ollut sitä lähtien perheenjäsen. Hessu ei erityisesti ollut lintua halunnut, mutta ei myöskään vastustanut. Vaimo oli hoitanut pääasiassa kultaa, mutta kyllä Hessukin oli hoitoon osallistunut. Nyt ex-vaimo rukoili, että Hessu ottaisi vastuun kullan hoidosta. Hän ei halunnut, että lintu päätyisi kiertämään ihmiseltä toiselle, ehkä kokemaan huonoa hoitoa ja kohtelua. Hessu suostui. Ei hänkään halunnut kullan joutuvan maksumieheksi tai naiseksi, heidän eronsa takia, vaikka lintu aikamoinen riesakin olikin välillä. Kakadut eivät nimittäin ole heikkohermoisten lemmikkejä. Ne ovat kuin ikuisia taaperoikäisiä lapsia. Uhmaikäinen ja uppiniskainen lapsi höyhenillä. Sellaisia ne ovat. Niin myös kulta. Sille oli rakennettu miltei puolet isosta vierashuoneesta vievä lintulakka, jossa kulta vietti aikaa heidän ollessa töissä. Jos kulta olisi ollut päivät vapaana koko asunnossa, se olisi ikävystyessään tuhonnut puolet irtaimistosta vain ajankulukseen. Se oli äänekäs ja hankala, mutta myös rakastava heitä kohtaan. Erityisesti vaimoa kohtaan. Hänen olkapäällä kulta vietti kaikki illat lörpötellen ja välillä kovaan ääneen huutaen. Kun ex-vaimo oli muuttanut Australiaan, he ensin olivat järjestäneet videopuheluita kullalle, mutta se vaikutti lähinnä lisäävän linnun eroahdistusta. Se oli alkanut nyppimään höyhenniään ja huutamaan entistä enemmän. Eläinlääkäri lopulta sanoi suoraan, että ero on nyt tehtävä selkeästi, jotta lintu saa surra rauhassa ja oppia uudet rutiinit. Niinpä puhelut loppuivat. Hessu oli myös helpottunut. Suru erosta oli ollut kaikesta huolimatta syvä, ja myös hänestä oli tuntunut vaikealta nähdä tytin kasvot videon välityksellä kerran viikossa. Hessu nousi ylös tuolista ja venytteli. Tänään voisi syödä lounaan jossakin ulkona, oli kaunis ilma, ehkä jossakin terassilla jopa. Hessu lähti kulkemaan käytävää ja laskeutumaan rappusia alas. Miltei viimeiselle tasanteelle päästyään hänelle tapahtui jotain. Rappusia on 10, oli aina ollut. Nyt yhtäkkiä Hessun astuessa rapulle numero 6. Se ei ollut siinä jalan alla niin kuin piti. Rappu oli kuin kadonnut omalta paikaltaan. Hän astui tyhjään. Hessu ehti ihmetellä asiaa vain sekunnin, sitten hän kaatui.
iskeytyi lopulta portaiden eteen lattialle. Pää jysähti voimalla lattialaattaan. Sitten koitti pimeys. Hessu havahtuu ja näkee epäselviä kasvoja yläpuolellaan. Jostakin kuuluu kiihtynyttä puhetta. Sanoista hän ei saa selvää, koska korvissa kuuluu kummallinen surina. Hän yrittää nousta ylös, mutta joku painaa hänet takaisin maahan. Sitten ihmiset väistyvät ja Hessu näkee haalaripukuiset miehet, jotka kysyvät häneltä jotakin, mutta hän ei saa selvää mitä. Seuraava havainto on auton kyydissä. Hän makaa baareilla ja jossakin kuuluu sireenin ääni. Sait melkoisen kovan tällin päähäsi, toteaa lääkäri Hessun vuoteen vieressä. Pääkuvat ovat siistit, ei kallon sisäistä vuotoa ainakaan vielä, mutta pidämme sinut vuorokauden täällä tarkkailussa, koska tajuttomuus kuitenkin kesti suht pitkään. Hessu yrittää nyökätä, mutta päänliike saa aikaan pahoinvoinnin aallon. Hän sulkee silmänsä ja kysyy. Puhelin. Onko puhelimeni missä? Pitää soittaa naapurille, että käy ruokkimassa kullan. Seuraavana päivänä Hessu pääsee lähtemään kotiin. Päässä on side ja sen alla 6 tikkiä. Olo oli edelleen hetkittäin hieman keinuva ja väsynyt. Lääkäri sanoi, että oireet pitäisi loppua parissa viikossa viimeistään. Kulta tervehti häntä riehakkaalla huudolla. Tervetuloa, tervetuloa, ja heilutti siipiään ja päätään innoissaan. Se lennähti heti Hessun olkapäälle ja alkoi sukimaan hänen hiuksiaan. Hessu tunsi miltei liikuttuvansa. Joku oli kaivannut häntä. Sairaslomaa olisi muutama päivä. Päänsärkyyn hän oli hakenut apteekista lääkkeet. Lääkäri oli oheistanut, että nyt pitää vain levätä muutama päivä. Seuraavana päivänä Hessu lähti käymään kaupassa kävellen. Autolla ajoi, kun vielä hieman arvellutti häntä. Hessu puki takin päälleen ja laittoi lenkkarit jalkaan. Ennen lähtöään hän huomasi olohuoneen suuren taulun olevan vinossa. Hän suoristi sen ja lähti ulos. Kotoa oli kauppaan noin kilometrin matka. Hessu käveli ajatuksinsa uponneena. Yhtä äkkiä hänen tietoisuuteen tuli, että askelissa rapisi sora. Hän pysähtyi ja katsoi ympärilleen. Hän ei ollut lähelläkään kauppaa, vaan aivan toisaalla. Hän oli kävellyt kirkolle, hautausmaata kohti. Hessu ei ymmärtänyt. Hän oli lähtenyt aivan oikeaan suuntaan kotipihasta. Miten hän oli tänne päätynyt? Hän katsoi kelloa. Hän oli kävellyt yli 30 minuuttia ja vikasuuntaan. Miten hän ei ollut huomannut sitä? Silmien takana tuntui pieni jyskytys. Hessu näki hautausmaan polulla penkin ja päätti istua hetken ja selvittää ajatuksiaan. Hän istui penkille edelleen ymmällään. Häntä kohti käveli pieni, vanha nainen, käsilaukku olalla keikkuen. Penkille päästyään nainen kysyi, sopiiko istua viereen. Jalat väsyivät tuossa mäessä kävellessä. Hessu vastasi, toki, tietenkin, ja teki tilaa. Nainen istuu viereen ja huokaa pitkään. Jatkaa sitten puhetta. Kävin Urhoa katsomassa, siis miesvainajaani. Meille tuli siinä pieni riita, kun Urho väitti minun luvanneen tulla jo lauantaina, mutta kyllä minä viimeksi sanoin, että sunnuntaina. Urho siitä sitten niin pahastui, että aloitti mykkäkoulun. Sanoin hänelle, että hyvä on, ole sitten täällä hiljaa itseksesi. Tulen sitten ensi viikolla perjantaina, jos vaikka huonotuulisuus olisi jo loppunut. Nainen kertoi. Hessu kuunteli tarinaa yrittäen pohtia, miten reagoida. Oliko nainen höpsähtänyt? Nainen oli pieni ja hänellä oli harmaat hiukset ja pienet ruskeat silmät. Jokin hänessä toi Hessun mieleen pienen metsämyyrän. Ketäs sinä täällä olit katsomassa? Nainen kysyi. Ei kai vaimoa. Noin nuori kun olet. Hessu häkeltyi eikä tiennyt mitä vastata. Hän mutisi jotakin kävelyllä olemisesta ja ettei vaimoa ollut täällä eikä kotona. Nainen katseli hautausmaan ohi metsää kohti. Sanoi sitten. Niin, elämän polut on välillä mutkikkaita. Sitten hän nousi ja lähti kävelemään poispäin.
Hessu näki, että käsilaukussa oli kengurun kuva painettuna nahkaan. Levättyään hetken, Hessu lähtee takaisin kohti kauppaa ja nyt keskittyy reitin kulkemiseen. Hän kuitenkin tunsi kaupungin kaikki kadut ja tiet työnsä puolesta, joten siksi äskeinen hairahtuminen tuntui edelleen mielessä todella kummalta. Kaupassa hän osti hieman ruokatarvikkeita ja Kullalle tuoreita marjoja ja hedelmiä. Kotiin palattuaan hän yritti hieman syödä lounasta, vaikka pieni etova olo tuntui vatsan pohjassa. Väsymys tuntui myös raskaana ruumissa. Hessu laittoi pitkäkseen sohvalle ja nukahti. Unessa pyöri kaavoituspaperit, kadun pätkät ja tiet kuin karuselli hänen mielessään. Siinä oli myös hiiren näköinen nainen ja Kulta, joka huusi, tervetuloa ja tervemenoa. Oli hieman hämärää, kun hän heräsi johonkin räsähdykseen. Hän vilkaisi kelloa. Miltei puoli yö. Oliko hän nukkunut kellon ympäri? Onkohan tämä ihan normaalia, hän pohti. Pitäisiköhän hänen soittaa lääkärille huomenna? Samassa kuului uusi räsähdys. Kulta, se oli jäänyt vapaaksi asuntoon hänen nukahtaessaan. Hessu säntäsi keittiöön ja siellä oli maailmanlopun sotku. Kulta oli ajankulukseen tiputellut kaiken kuiva-ainekaapista lattialle. Jauhot, mausteet, mitta-astiat, aivan kaiken. Kuin jokin anarkistien keisari, se käveli keltainen töyhtö pystyssä, rinta ylvästi koholla kaaoksen keskellä. Sitten kun se huomasi Hessun, se huusi kovaan ääneen. Tervetuloa. Seuraavana päivänä Hessu oli yhteydessä terveyskeskukseen ja kävi vastaanotolla tarkistuksessa. Lääkäri katsoi silmät ja teki neurologisia testejä. Kaikki oli ihan normaalia, ei mitään hälyttävää. Lääkäri luki epikriisin ja sanoi sitten, että sellainen iskun jälkeen voi kestää, että olo palautuu normaaliksi. Kova päänsärky tai puheen puuroutuminen olisivat oireita, jolloin pitää ottaa uudestaan yhteyttä. Mutta nyt kaikki tuntui olevan hyvin. Helpottuneena Hessu palasi kotiin. Taulu, se oli taas vinossa, mutta nyt toiseen suuntaan, ikkunaa kohti. Hessu suoristi taulun huolella ja katsoi, oliko jokin syy, miksi se nyt ei pysynyt suorassa. Ehkä Kulta oli sen eilen lentäessään siirtänyt, Hessu pohti. He söivät yhdessä. Hessu keittoa ja Kulta siemen ja hedelmäsekoitusta. Olo tuntui nyt paremmalta, ehkä olisi hyvä käydä hieman ulkona. Aurinko paistoi mukavasti ja oli lämmin. Hän ohjasi Kullan sen omaan asuntoon vierashuoneeseen. Tämä protestoi asiaa huutamalla kovaan ääneen, kiitos paljon, kiitos paljon. Hessu päätti käydä puiston kautta jäätelöllä. Jäätelökioski oli uimarannan vieressä ja siellä myytiin pehmiksiä. Tytti oli pitänyt niistä, Hessu huomaa ajattelevansa. Ehkä Australiassakin oli pehmiksiä, hän pohti. Hän käveli pientä hiekkapolkua pitkin kohti rantaa. Sitten hän huomasi, että ranta oli kyllä uimaranta, mutta kioski oli pienen järven toisella puolen. Jäätelökioski kyllä näkyi, kun katsoi lahden yli. Mutta hänen muistissaan jäätelökioski oli tällä puolella. Oliko sen paikkaa siirretty tänä vuonna? Sehän oli sellainen siirrettävä kioski. Hessu hieroi ohimoitaan. En jaksa nyt miettiä tätä tämän enempää. Haen jäätelön tuosta vieressä olevasta kaupasta. Istuessaan jäätelösyömässä kivetyksellä, tuttu hahmo käveli viereen ja tervehti. Hei taas, maistuuko jäätelö? Vanha nainen hautausmaalta oli tullut viereen kauppakassi kädessä roikkuen. Hessu katsoi naista ja jäätelöään. Juu, hyvähän tämä on näin lämpimällä, hän vastasi. Nainen heilautti kauppakassiaan. Kävin hakemassa sitruunatäytekeksejä, ne ovat Urhon lempikeksejä. Otan mukaan perjantaina, kun käyn taas vierailulla, nainen jatkoi. Olen muuten Hilkka, nainen esittäytyi. Hessu sanoi. Jaa, no se on varmasti kiva yllätys, nuo keksit. Minä olen Hessu. Hessu katsoi naista. Oliko naisen etuhampaat olleet noin isot viimeksikin? Hän pohti ja rypisti hieman otsaansa yrittäen muistaa ja kohdentaa katsettaan tarkasti.
Ne saivat hänet näyttämään hiireltä entistä enemmän. Naisen ruskeat silmät katsoivat häneen hieman liian pitkään. Ikään kuin hän olisi huomannut Hessun tuijottaneen häntä jotenkin oudosti. Sitten Hilkka tokaisi. Sinä olet vähän kalpea, syötkö kunnolla? Tuollaisen tärskyn jälkeen pitää syödä ja levätä. Sitten nainen nousi ja lähti kävelemään ripein askelin eteenpäin. Kotiin päästyään Hessu huomasi, että norsumaalaus oli taas vinossa. Nyt vessan ovea kohti. Taulu oli pysynyt paikoillaan kaikki vuodet ilman ongelmia. Miksi se nyt oli alkanut roikkua, miten sattuu vinossa? Hessu otti taulun pois seinästä. Tarkasti kiinnityksen ja asetti sen vatupassin avulla suoraan. Kokeili sitten, keikkuuko taulu helposti kosketuksesta. Ei heilunut. Taulu pysyi jämäkästi suorassa. Kun vatupassi oli maassa, hän huomasi, ettei lattia ollut aivan suora. Ilmakupla näytti olevan hieman keskiviivan vasemmalla puolella. Outoa, hän tuumi. Hessu käveli asunnossa ympäri ja kokeili vatupassilla eri kohtia asunnossa. Se näytti, että joka puolella oli pientä heittoa. Pöydät, lattiat, hyllyt. Jopa kullan puolella olevat tilat näyttivät olevan hieman vinossa johonkin suuntaan. Kulta seuraili uteliaana päätään, kääntäen Hessun touhua. Innostuu sitten tanssimaan oksalla ja huutaa. Mikä tippui, ei saa, rikki, rikki. Kun Hessu kääntää katseensa ulos ikkunasta, hän näkee selvästi kengurun muotoisen pilven leijuvan taivaalla. Sairasloma oli ohi ja tänään hänen oli tarkoitus palata töihin. Koska edelleen tuntui ajoittaista huimausta, hän päätti käyttää bussia työmatkaan. Aivan lähellä kotia oli pysäkki, josta linja numero 11 kulki. Hessu seisoi pysäkillä ja odotti. Tuntui hyvältä palata töihin. Viime päivät olivat olleet niin outoja. Nyt kun pääsee taas kiinni rutiineihin, asiat kyllä palaavat ennalleen, hän ainakin uskoi niin. Pysäkillä seisoi nainen myös odottamassa linja-autoa. Naisella oli vaalea mekko ja sen päällä villatakki. He seisoivat vierekkäin vaiti. Bussia ei kuulunut. Nainen katsahtaa Hessuun päin ja toteaa. On vähän myöhässä. Naisen huulet ovat maalattu punaisella huulipunalla ja ne ovat rajattu kauniisti. Niin, taitaa olla, Hessu sanoo. Onneksi on hyvä ilma odotella, nainen jatkaa. Hessu katsoo uudestaan naista ja nyt huulipuna näyttää jotenkin erilaiselta kuin äsken. Ikään kuin sen rajat olisivat siirtyneet suupielistä yli, saaden hymyn näyttämään virneeltä. Niin on. Lämmintä, kivempi kuin talvella, Hessu vastaa ja yrittää olla katsomatta naisen suuta. Nainen hymyilee ja nyt suu näyttää entistä suuremmalta. Suupielet näyttävät ulottuvan kohti poskia ja hampaat loistavat valkoisina punaisen keskellä. Pussi ilmaantuu kulman takaa ja Hessu nostaa käden ylös. Pussissa on tungosta ja hän jää seisomaan käytävälle. Työmatka on lyhyt, joten istumapaikka ei ole pakollinen. Äskeinen episodi tuntuu vielä järkytyksenä Hessun mielessä. Mikä hänen silmiään vaivaa? Ehkä kirkas auringon valo ja punainen väri olivat vain aiheuttaneet jonkin optisen harhan, hän rauhoittelee mieltään. Hän vilkaisee ikkunan suuntaan nähdäkseen, missä kohtaa bussi on menossa ja tajuaa, että maisema on väärä. Katsoo bussin näyttöä ja ymmärtää olevansa väärässä bussissa. Nopeasti hän painaa stop-nappia ja kun bussi pysähtyy pysäkille, hän astuu ulos. Maisema on vähän outo. Missä hän tarkalleen ottaen hän oikein on? Sitten hän tunnistaa paikan. Pelto, joka on vieressä, on sama kuin se, jota hän on töissä kaavoittanut. Hän lähtee kävelemään pellon ohi kohti asutusta. Pellolla on lampaita ja ohi kulkiessaan hän kuulee niiden määkivän. Sitten hän kuulee, kuinka äänen seasta kuuluu hänen korviinsa selvästi. Käänny, käänny. Hessu pysähtyy ja katsoo lampaita, jotka tuntuvat nyt kaikki tuijottavan häntä. Jostakin laumasta kuuluu taas käänny. Hessu kääntyy
mutta selän takana ei näy mitään. Sitten hän näkee, että siellä on pysäkki. Käveltyään sille hän huomaa, että siitä menee bussi numero 9, sillä hän pääsee lähelle työpaikkaa. Työpaikalla esimies pyytää Hessua toimistoon juttelemaan. Hessu koputtaa oveen ja astuu sisään. Esimies tai nainen, Riitta, tervehtii häntä lämpimästi hymyillen. Kuinka olet voinut, hän tiedustelee. Säikähdimme kaikki aivan valtavasti sitä onnettomuutta. Luojan kiitos ei käynyt tämän pahemmin, Riitta jatkaa. Hessu kiittää huolenpidosta ja sanoo toipuneensa hyvin. Sen sanottuaan hänen vatsassaan tuntuu vähän ikävä vihlaisu, joten hän jatkaa. Pää tuntuu vielä vähän huteralta, hän myöntää Riitalle ja jatkaa, että väsymyskin on vielä ajoittain päällä. Riitta katsoo Hessua ja sanoo, niin, näytät kyllä vielä vähän kalpealta. Mitä sanoisit, jos nyt vielä hieman kevennetään työmäärää ja teet vaikka pari viikkoa lyhyempää päivää? Koska nuo tikit poistetaan, hän kysyy vielä. Ensi viikolla, Hessu kertoo. Selvä, sanoo Riitta ja kevyesti läpsäyttää kätensä yhteen. Siirrän muut tehtävät muille ja jätän sinulle sen yhden kaavoitusasian hoidettavaksi. Sillä ei ole niin kiire. Teet lyhyempää päivää seuraavat 2 viikkoa. Hessu kiittää ja lähtee työpisteelleen. Hän avasi koneen ja etsi piirustukset laitumen osalta. Siihen tulisi puisto uuden asutusalueen käyttöön. Hän pohti hetken, mihin lampaat mahtoivat muuttaa. Sitten hän aloitti suunnittelemaan kulkuväyliä tulevalle puistolle. Jokin vain ei tuntunut nyt toimivan. Viivat kulkivat koko ajan jotenkin vinoon, muodostaen sokkeloita, umpikujia. Päätä jomotti hieman. Siniset viivat tuntuivat liukuvan ja väreilevän silmissä, muodostaen kuvia. Hän näki niissä lampaita, kenguruita ja norsuja. Vesipisara putosi koneen päälle osuen hänen käteensä. Hessu tajusi sen olevan kyynel, joka tippui hänen silmästään. Hän tuijotti sitä kummastuneena. Mitä tämä nyt oli? Pyyhkäisi sitten poskeaan nopeasti. Ei tästä nyt tule mitään, hän järkeili, parempi lähteä kotiin. Kävellessään pysäkille hän katseli tarkasti mihin kulki. Hän ei tänään enää halunnut päätyä mihinkään väärää paikkaan. Hän halusi nyt kotiin nopeasti. Pysäkillä ei ollut muita. Hän odotti yksin ja varmisti 2 kertaa bussin numeron ennen kuin nousi kyytiin. Matkalla kotiin hän poikkesi kauppaan hakemaan jäätelön ja kullalle tuoreita hedelmiä. Jälleen kun istui kivetyksellä jäätelön kanssa, Hilkka ilmaantui hänen viereensä. Hei taas, nainen huokaisi, istuessaan kysymättä mitään Hessun viereen, kuin vanha ystävä konsanaan. Aika kuuma jo, vaikka kesä on vasta alussa, nainen sanoi. Hessu myötäili, että niin on, lämmin. Ajattelin yllättää Urhon ja käydä vierailulla jo huomenna, nainen sanoi. Silloin on meidän kihlajaispäivä, menimme kihloihin vuonna 1970, eli nyt siitä on jo 56 vuotta. Saa nähdä, muistaako Urho mikä päivä huomenna on kun menen. Hän ei ollut kovin hyvä muistamaan niitä ilman pientä muistutusta. Ajattelin, että vien sinivuokkoja mukana. Siitä hän ehkä muistaa, koska antoi minulle kimpun niitä kosiessaan. Nainen jatkaa, katse jossain kaukana. Hessu on hiljaa hetken, sanoo sitten. Minun vaimo muutti Australiaan. Se on kaukana, nainen toteaa. Onneksi Urho on lähempänä. Me emme ole olleet koskaan erossa pitkään. Hessu katsoo naista ja huomaa, että naisen korvat näyttävät nyt pyöreiltä, vähän kuin hiiren. Hän sulkee silmänsä. Muuta sanomatta, nainen huokaa taas, nousee ylös ja lähtee kävelemään mäkeä kohti. Kotona Hessu tervehtii Kultaa, joka innostuneena tanssii lakassaan ja odottaa vapaaksi pääsyä. Terve, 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 Kulta huutaa. Hessu avaa lakan oven ja lintu lentää hänen olkapäälleen istumaan ja sukimaan tuttuun tapaan hänen hiuksiaan. Kävellessään olohuoneeseen Hessu huomaa, että taulu on taas vinossa jälleen ikkunan suuntaan. Rikki, rikki, rikki. Kulta huutaa,
lentäen oven karmin päälle. Hessun käsi on suoristamassa taulua, mutta pysähtyy kesken liikkeen. Sitten hän korjaa taulua vain hieman suorempaan. Se jää aavistuksen vinoon ikkunan suuntaan. Norsun kärsämaalauksessa roikkuu kohti lattiaa. Hetken Hessu on näkevinään sen kasvavan ja tulevan ulos maalauksesta. Hän sulkee silmänsä. Kun hän avaa ne, kärsä on normaalin mittainen, mutta taulu on keikahtanut hieman vinoon vessan oven suuntaan. Hyvä juttu, huutaa Kulta lentäessään kohti keittiötä ruokaa odottaen. He syövät yhdessä, nyt Hessu tarjoilee myös Kullan ruuan olohuoneessa. Hän itse syö lihapiirakkaa ja Kulta sotkee pöytää hedelmillä ja siemenillä. Syötyään Kulta alkaa sukia itseään, ja sen tehtyään se alkaa toimeliaasti touhuta Hessun kirjoituspöydän ääressä. Poimien kyniä nokallaan ja lentämällä ne suussaan kaapin päälle, josta tiputtaa ne dramaattisesti kiljaisten maahan. Välillä se nauraa ja kiljahtaa. Tuhma kulta, tytin kulta. Hessu ei jaksa yrittää estää Kullan touhua, eivät hän kynät rikki mene. Lintu näyttää niin onnelliselta niitä tiputellessaan, Hessu miettii. Hänen täytyy varmasti hankkia sille jotakin uutta virikettä. Kulta tykkää repiä pahvia ja paperia. Hän päättää tuoda linnulle huomenna töistä ison pahvilaatikon. Seuraavat työpäivät sujuvat ilman kommelluksia. Hessu saa alustavasti kaavoitusta tehtyä, mutta reitit ja polut eivät edelleenkään suostu menemään suoraan. Hänellä on jotenkin levoton olo, ikään kuin hän olisi miltei ymmärtämässä jotakin, mutta ei saa siitä kiinni. Hän katselee ulos ikkunasta ja näkee saman kengurun muotoisen pilven kuin aiemmin kotona. Hän tuijottaa sitä, se liikkuu ja liukuu taivaan halki. Ehkä meren yli, kauas, ehkä Australian asti hän pohtii. Hessu palaa työpöydän ääreen ja alkaa piirtää puistoon reittejä. Hän kuljettaa piirtäjää puiston reunasta toiseen. Piirtää ympyrän keskelle ja laittaa sen kulkemaan mutkittelen kohti asutusaluetta takaisin. Siniset viivat liikkuvat ja väreilevät. Väsymys iskee yllättäen ja hän päättää lähteä kotiin. Iltapäivä on nyt sateinen, mutta lämmin. Hessu avaa sateenvarjon ja kävelee mitään miettimättä ja kuin huomaamatta askeleet johtavat kirkonmäkeä ylös kohti hautausmaata. Hän istuu penkille sateenvarjon kanssa, sulkee sen ja antaa vesipisaroiden tippua kasvoille. Sade loppuu pian ja aurinko alkaa taas paistamaan. Hessu istuu penkillä ja odottaa. Sitten hän näkeekin tutun hahmon tulevan mäkeä ylös. Hilkka sieltä kävelee nopein askelin kohti. Jo hetken kuluttua nainen istuu viereen ja tokaisee. Kyllä teki hyvää pieni Sade, vai mitä? Hessu nyökkää ja sanoo, että niin teki, kasvit kasvavat paremmin. Hilkka avaa kassin ja kaivaa keksipaketin ja tarjoaa Hessulle. Otatko keksiä? Toin Urholle, mutta nämä kuulemma maistuvat pahvilta. Hessu kiittää ja ottaa keksin. Maistelee sitä, sanoo sitten. Urho on kyllä oikeassa, näissä on vähän kuiva maku. Hilkka vastaa. Niin taitaa olla, mutta Urholla on verensokereiden kanssa vähän ongelmaa, en siksi viitsi aina tuoda täytekeksejä. Hessu vastaa. Niin, se on kyllä hyvä pitää huoli terveydestä. Tytti käski minua aina liikkumaan enemmän. Nyt kun tuli tämä tapaturma, en ole ajellut autolla, olen kävellyt enemmän. He istuvat hiljaa penkillä, syöden hieman pahvinmakuisia keksejä koko paketin.